Moikka vaan Jantusen kirja Helenistä. Meinasin, että pitäisikö mun kommentoida tähän joka väliin, mutta mä ajattelin, että ehkä mä en ota joka kohtaan puheenvuoroa. On ollut tosi kiva nähdä, että täällä on paljon meidän yhteistyökumppaneita esittelemässä erilaisia ratkaisuja. Meillä on esimerkiksi Sakarinmäen koulussa Savosolarin keräimet käytössä, että jos mulle on lähimmät, joita voi käydä katsomassa. Että jos me kiinnostaa, niin esitellään niitä mielellään. Ehkä huomionarvoista se, että vaikka meillä on niin tosi paljon tehtävää, niin kuin oli puhe, että energiatehokkuus on se oikeastaan tärkein ratkaisu siihen, että meidän ei tarvitse tuottaa sitä energiaa niin paljon. Ja sitten taas meillä ei ole sellaista yhtä ratkaisua, jolla me voitaisiin Helenissä tai Helsingissä mennä eteenpäin, vaan me tarvitaan tällaisia niin monia pieniä ratkaisuja, mistä tässä on ollut puhe. Tässä oli paljon sellaisia jo valmiita ratkaisuja, niin oli puhe, että aurinkosähkö julkisissa kiinteistöissä olisi jo kannattavaa. Fordekillä saadaan termareilla jo niin kuin isot säästöt. Et se on ehkä kaupungille sit sellainen haaste, että kuinka ne saadaan sinne ketterästi käyttöön. Ehkä organisaatiouudistus auttaa tässä tai muuta, mutta et se ei jää vaan niin, että tehdään päätöksiä ja linjauksia ja sitten käytännössä tulee ne haasteet. Me tosiaan, no ehkä tuohon kysyntäjoustoon tai tuohon hinnoitteluun, että sähkössähän on jo näitä spotti-hinnoitteluja tarjolla ihan hirveän monet, ei niitä käytä, moni arvostaa myös sitä, että on ennustettava se sähkölasku, että sä tiedät tarkkaan, kuinka paljon se sähkö maksaa, ettei tule vain yllätyksiä. Et varmaan lämmössä ehkä voisi ainakin alkuun olla samantyyppistä ajattelua, mä en osaa sanoa, miten ne markkinat onko nyt huomattavasti paljon enemmän spottisähköasiakkaita kuin vaikka 5 tai 10 vuotta sitten. En osaa taas siihen kantaa. Mutta tosiaan meillä on Helenin näkökulmasta pari isoa investointipäätöstä tehty. Eli parhaillaan rakennetaan Esplanadin alle saalämpöpumppulaitosta ja sitten Salmisaaren pellettilämpölaitosta. Ja ne valmistuu molemmat noin vajaa vuoden päästä tuotantokäyttöön. Ja sitten taas seuraavia investointipäätöksiä tai niitä varten tehtäviä selvityksiä tehdään tässä parhaillaan. Että tosiaan niin kuin monenlaisia ratkaisuja on meillä työpöydällä ja jos nyt on jotain ehdotuksia vielä aivan uusia, niin kyllä erittäin mielellään kuullaan niistä. Joo, mä oon Jussi Hirvonen ja paitsi Helsingin liikosta, niin tuolta Suomen yhdistyksestä. Ja ilokseni huomasin ihan ensimmäisessä kalvoissa, erityisen kalvoissa, noin lämpöpumppujen potentiaalit, jotka oli 1200 gigawattituntia maalämmöllä ja 400 gigawattituntia poistoilmaan pumppuille, joka on 1,6 terawattituntia. Jos vääntää esimerkiksi tehoiksi, niin se on noin riippuu käyttöajasta, niin 300-500 megawattia. Ja siinähän on se on niin kuin tämä lähienergia tai korttelikohtaista tai talokohtaista energiaa, ja siinä on tietysti hyvä juttu, että se olisi pienentämässä näin paljon kaupungin tuotantotarvetta. Mutta ilmeisesti tästä tulee jotain ristiriitaa ainakin nykyisellä liiketoimintamalleilla sitten Helenin kanssa, että joko täytyy kehittää bisnestä tai täytyy lähteä sitten sinne ST1 tyyliin mukaan investoimaan sinne korttelijohtaisiin lähienergiaratkaisuihin. Ja tämä mun mielestä niin voisi olla ihan avoimesti pöydällä, että näin on tilanne, että lähienergiaratkaisuilla, oliko nyt sitten aurinkoa tai aurinkolämpösähkö tai lämmön muodossa tai jotain muuta, niin ollaan tuon keskittyjä järjestelmän niin varpailla ja sen kannattavuuden varpailla. Myös, että se on tiedostettava asia, mutta jos joihinkin tavoitteisiin halutaan päästä, niin esimerkiksi 1,6 terawattituntia lämpöpumpuilla talojen poistoilmasta ja maalämmöstä on sen verran arvokas asia sitä hiilikakkoa pienentäessä, niin sitä ei voisi ainakaan selvityksiä jättää pois, mutta toivoisin, että nämä lämpöpumppuratkaisut myös ilmestyisi sinne selvityslistoille ja katsottaisiin, mitä aidosti siellä on tehtävissä ja mitä maalla. Lisää kommentteja yleisöstä. Tämä on varmaan tämmöinen kysymys, kun mainitsin siis lähtöpumpuista, että Helen itse tuottaa tällä hetkellä 7%, eli se katrivalla ja se tulee Espanjalle lisää. Ja
ja kasvivalaannuksia lisää, eli se on 10% nousee, mutta sitten kieltämättä nämä kiinteistökohtaiset. Ja perinteinen kiista on käyty, että maalakuverkkoa halutaan suojella, ja nämä Jussi Hirvosen edustamat ihan pienemmät kumppanit on kilpailuja. Mutta tässä pitäisi löytää joku konsensus. Helenan on lähtenyt myymään aurinkosähköä aktiivisesti. Ja muutkin energiayhtiöt on lähtenyt myymään sitä hajautettua ratkaisua osana ratkaisua. Niin samalla tavalla mun mielestä energiayhtiöt voisi lähteä markkinoille myymään tätä hajautettua maalämpöjärjestelmiä. Ja näin aika monet itse asiassa tekee. Sanotaan nyt esimerkiksi Mäntsälä tai Nivos Oy. Jotenkin tämä ikään kuin keskitetyn ja hajautetun mallin kilpailutilanne on hankala, mutta tietysti haastava. Tämä on iso kysymys, niin varmasti niin kuin on kaupunkilaisten, eikä pelkästään kaupunginomistajan ole sähköyhtiölle Helenille, kuin sitten kaupunkilaisille muussakin tarkoituksessa. Mutta sitten yksi asia, mistä mä haluaisin niin kysyä teiltä, että olen ymmärtänyt, että Tukholmassa on aikanaan rakennettu niin sanotusti avoin kaukolämpöverkko, jossa niin kuin hinnoittelu pohjautuu markkinaehtoiseen sen hetkisen markkinoilla tarjottavaan lämmön hintaan, eikä näin. Niin tavallaan olisiko tämä sitten ennemmin se ratkaisu? Tiedän, että niin kuin tämä varmasti herättää niin kuin keskustelua, mutta tämähän tapahtui, tämä ei tapahtunut edes lain kautta Tukholmassa tai Ruotsissa, vaan tämä tapahtui käsittääkseni sitten niin pienen paineen alaisena, mutta siinä vaiheessa niin kuin Fortum lähti tähän niin kuin ajatukseen, eivät ole tuoneet sitä muuten jännittävää, kyllä Suomeen muuta, tai Suomeen lainkaan, mutta Tukholmassa ovat tämän niin kuin lanseeranneet tämän tuotteen. Ja olisiko tämä sitten niin kuin tavallaan yksi ratkaisu siihen, että sitä lämpöäkin voisi uskia sitten myöskin sinne verkkoon, ja siitä saisi jonkun arvon. Joo, näitähän on erilaisia malleja. Jos mä oon oikein ymmärtänyt, Kööpenhaminan malli on niin, että kaukolämpöverkko on kokonaan irroitettu omaksi bisneksekseen ja tai niin kuin sähköverkko ja sitten kaikki saa kilpailla sillä lämmöntuotannolla. Ehkä se on lopultakin sitten se suunta, mutta onko tähän kommentteja tähän asiaan? Joo, no Tukholma sen verran mä saan sanoa, että Tukholman tilanne on hiukan erilainen sikäli, että siellähän ei tai helpompi, jos olen oikein ymmärtänyt kahdesta suunnasta. Toinen on se, että siellä sähköä ei tuoteta kaupungissa. Ei ole CHP:tä, vaan se sähkö tulee muualta. Ja sitten Tukholmassa opin tuolla Helsingin tilaisuudessa, että Tukholmassa on helpompi hyödyttää merivettä. Kaupungin tuotannossa, mikä ei ole Helsingissä niin helppoa. Eli nämä tilanteet on hiukan erilaisia, mutta sen Ruotsin järjestelmä. Se, että Helsinki tuottaa CHP:llä sähköä kaupungin sisällä, niin se muuttaa sen mallin, tai siis tämän kaupungin tilanteen erilaisesti. Jos osaa joku kertoa enemmän, niin voi auttaa. Tässä muita kommentteja tai ideoita. Tässä on niin kuin, aivan selvästi on se tilanne, että kysyntää on hiilivapaalle lämmölle Helsingissä jatkossa aika paljon. Ja niin kuin sanoin tuossa alussa, niin valtuusto on siis 2015 päättänyt näitä linjoja, mutta kenelläkään ei ole valmiita ratkaisuja vielä. Tämä seuraava aihe. Ei korva, joo, mutta se tarjoaa sen tilanteen, että nyt on ikään kuin hyville ideoille on todennäköisesti kysyntää, kun on selvä tilanne ja sitten on vielä tämä hallituksen linjaus, että 2030 tällä hiiltä käytettäisiin muuta kuin varavoimana, niin se on vielä sitten aika pian sen jälkeen. Tämä on tietysti vielä siitä hyvä tilanne, että kun on selkeä päätös ja aikaraja, niin on pakko myös keksiä ratkaisu. Se usein generoi ideoita, että ei ole muuta mahdollisuutta kuin löytää ratkaisuja. Joo, mä ehkä sen verran kommentoisin tuohon, että Hanasaaresta tosiaan poistuu se 400 megaa lämpötehoa, 122 megaa on tehty jo investointipäätöksiä, ja varmasti ihan 400 meidän ei tarvii
korvata, koska energiatehokkuus kehittyy, ettei se tilanne nyt ihan sillä lailla ole, ettei me tiedä yhtään mitä tehdään ja kohtaan. Ei, mutta mä vaan niin kuin, ettei jää sitä väärää käsitystä, vaan että on paljon eri vaihtoehtoja, mutta mietitään, että mitkä olisi ne kaikkein parhaat mahdolliset. Että tosiaan jää sellainen kuva, että ollaan ihan... Joo, tarkoitus ei ollut sanoa, että ei ole, mutta siis kun päätöksiä ei ole tehty, ja jos täällä on ihmisiä, joilla on... Ja semmoinen niin kuin, tavallaan kaupungille vihje varmaan, että missä se niin oma ratkeaa, niin uudisrakentaminen taitaa olla noin prosentin verran vuosittain tyypillisessä eurooppalaisessa kaupungissa, mutta Helsinki on hyvin tyypillinen kaupunki. Eikö uudisrakentaminen ei ratkaise, vaan se on tämä olemassa oleva kanta, joka on sillä kautta korjattua. Mitä sinne voidaan tehdä nopeasti ja tavallaan sillä tavalla, että meillä on siihen varaa, ja sitten on varaa, niin tehdään semmoisia asioita, että me voidaan sitä vielä ulos. Se on tosi niin kuin, oleellinen kysymys, että tavallaan suomalaisen teollisuuden syntymisen kannalta. Että se on ihan faktaa, että siellä on ensin tilanne tosi hyvä. Voisiko kysyä tässä teiltä kysymyksen, että Helsinki omistaa aika paljon kiinteistöjä, niin, siis kaupunki omistaa kiinteistöjä, niin kuka päättää ja valmistelee, jos tässä on erilaisia strategioita ehdotuksia olemassa, niin varmaankaan valtuutetut ei päätä sitä, eikä kaupungin hallituskaan, vaan siellä jossakin alempana. Mikä se mekanismi ikään kuin on, että jos on hyviä ideoita, niin nyt todella toteutettavissa? Ajattelen... Eikö se ole myös pormestari, joka sitten päättää, että nämä meidän... Ei, olisi hyvä pormestari. Pormestari nimenhän kiertää, eikö ne? Tuota. Se on, että niin kuin nykyistä tehtävää, niin alkaa hoitamaan täyspäivän hallituksen puheenjohtaja, niin se osoittaa vaan tehtävän vaatimuksen, eikö ne? No joo. Mutta tähän asiaan, niin niitähän on erilaisia, eikö näin, että meidän vuokra-asunnoista vastaa Heka Oy, ja siellä on merkittävä kiinteistökanta, ja voisin kuvitella, että sen tyyliset meillä on erikseen asumisoikeusasuntoista, asuntoja, ja sitten meillä on tilakeskus, joka vastaa meidän niin kuin julkisista rakennuksista, ja kyllä täältä niin kuin löytyy toimijoita, ne pitää pikkasen kaivaa riippuen, niin kuin minne haluaa kohdentua, mutta voisin kuvitella, että kun meillä on Heka Oyssä, niin kuin aikana ollut hyvin niin kuin pirstoutunut niin kuin ARA-asuntojen järjestelmä, niin nyt kun niitä pystytään ohjaamaan, esimerkiksi sen huomaa siltä, kun ollaan lainasalkkua järjestelmä, pystytty konvertoimaan sitä aika merkittävällä tavalla, että merkittäviä säästöjä sillä suunnalla, niin samantyyllisiä, niin kuin okei, ne on todella isoja kohteita siinä vaikka, voihan niitä tehdä sitten tämän tyylisiä, vaikka mitä teillä nyt on täällä tarjolla, niin myöskin osaavaa niistä ja joissain niin kaupungin osassa olevia ARA-kohteisiin. Ja sitten niin kuin tilakeskus on varmaan se oikea osata sitten näihin muihin niin kuin julkisiin tiloihin ja rakennusvirastoon. Meillä on HKL ja on meillä näitä toimijoita, että kyllä sieltä löytyy niin kuin jokaisella on kiinteistöjä taseessa aika monessa suunnassa. Mä en oikein tiedä, että onko tämä tekninen osaaminen sitten keskitetty jonnekin kiinteistövirastoon tai rakennusvirastoon vai missä se on. Että se saattaa olla, että tästä täytyy myöntää, että ei tullut päättää sen kaupungin hallintorakenne. Joo, mulla itselläni jokin verran Helsingin kaupungissa ollut tekemisissä, niin jotenkin tuntuu, että nyt muistaanko teitä 4000 vai kuinka paljon Helsingin kaupungin, että päätöksenteko on sinänsä hyvin hajautettu, mutta voisi olla, tämä olisi mun ehdotus, kun olen kuunnellut tätä keskustelua nyt, että nämä kaupunkien kiinteistömassan tämän tyyppiset ratkaisut pitäisi olla ikään kuin jossakin, jos tästä on ikään kuin kehittämiskeskus, joka veisi sitä kyllä läpi. Kyllä on tässä paremmin, kun meillä tulee toimialajärjestelmä ja kaikki virastot tuossa lakkaa olemasta 31.5. ja 1.6. sitten ne ovat 4 eri toimialalla, joista yksi on tekninen toimiala, jossa niin kuin tavallaan kyllä varmasti niin kuin keskittyy merkittävällä tavalla, mutta pitää muistaa sitten, että on meillä vielä muitakin, niin kuin, jotka eivät suoraan niin näin toimialoihin mene, koska yhtiömuotoiset on osa ulkoisia. Ja HKL on myöskin esimerkiksi omalla liikelaitoksella. Vähän joutuu jumppaamaan, mutta kyllä niin neuvoja saa jo on yhden edessä. Kiinteistöjä ja nämä muutkin toimialat sitten hallitsee kasvatus- ja opetuksessa toimen kiinteä toimialalla, niin on omia rakennuksia, koulurakennuksia ja muuta tämmöistä. Mutta kuten sanottu, olettaisin, että tämän tyyppiset asiat on keskitetty. Keskus on oikein vastauksia. Selvä. Ja Jari Viininen auttaa ympäristökeskuksesta.
Joo, tosiaan tällä hetkellä eka vuokrasuunnosta ja ATT-rakennuttajana ja korjaana. Ja sitten tilan keskus vastaa julkista kiinteistöstä ja vuokrasuunnosta rakennuttajana ja korjaana. Ja osittain myös tilakeskus itse. Mutta tämä tulee muuttumaan kyllä. Kyllä, mutta siis jos jollakin on niin epäselvyyttä, että me ottaa yhteyttä, niin kannattaa siis vaan olla jopa muihin. Työntekijäyhteys vaikka minun, niin kyllä minun kerrotaan, että mistä se oikein taho löytyy. Ei se helppo olla itsellä tästä selvittämään, kun meiltä voi aina kysyä. Eikä se meille kaikille, ainakaan luottamushenkilölle, ole ihan selvä aina, että kehen pitää missäkin asiassa olla yhteydessä, kun pitää saada tietoa. Kyllä kaupunki on vaikea ja haastava konserni ja sen takia kyllä sitten autetaan, niin varmasti meidän kaupungin työntekijät on avulijoita tämän tyylisissä asioissa, että kuka on aktiivisesti yhteydessä, alkaa luovuttaa, kun ensimmäiseen ei. Aina hyvä neuvo. Tätä asiaa ehkä lähennempi liitto voisi ottaa selvitettäväkseen tätä asiaa, että miten päätöksentekoa näissä asioissa voisi tehostaa. Muita kysymyksiä, kommentteja? Kiitos. Pekka Majuri, mä edustan Helenin hallitusta. Ja jouduin valitettavasti olemaan välillä tunnin pois tästä tilaisuudesta. Mä en kuullut kaikkia erinomaisia alustuksia, enkä keskustelua. Kaksi ensimmäistä alustusta mä siinä alussa kuulin. Mutta mä voin tuoda esille iloni siitä, että tällaisia tilaisuuksia ylipäätänsä järjestetään. Vaikka Helen on Suomen toiseksi suurin energiayhtiö, se on erittäin ketterä, erittäin osaava. Seuraa erittäin herkällä korvalla kaikkea, mitä tapahtuu Suomessa ja kansainvälisesti, ja tekee kaikkensa, jotta kohti tätä yhteistä tavoitetta, kohti ilmastoneutraalia energiajärjestelmää pystytään etenemään. Mun on ilo tässä, kun Heleninkin edustaja käytti puheenvuoron, niin todetaan, että Helenin johto todella tekee paljon töitä tämän asian hyväksi. Koko ajan ollaan ajan hermolla, selvitellään erilaisia vaihtoehtoja, ja sitten kun aika on kypsä, tehdään uusia ratkaisuja, niin kuin tässä esille on tullut. Ja myöskin Helenin hallituksessa tehdään kovasti töitä ja ollaan kovasti kiinnostuneita kaikesta tästä. Meillä on ensi maanantai-iltana seuraavan kerran hallituksen strategiapalaveri, jossa me juuri kaikkia näitä asioita visioidaan. Ja mä oon tosi iloinen, että sitä tietoa tulee, että näin paljon toimijoita, erilaisia yhteisöjä, järjestöjä on olemassa, jotka ovat aidosti kiinnostuneita tästä yhteisestä tulevaisuudesta. Että omasta puolesta kiitoksia kovasti, ei mitään varsinaista kommentoitavaa, kun en ollut kuuntelemassa näitä esityksiä. Joo, kiitos. On ollut tosi hyvää keskustelua. Mä vielä tästä ehkä Helenin itse, kun seuraan tarkkaan, niin on juuri tämä ketteryys ja etunojassa oleminen ja uusiutuvan energian investoiminen tullut näkyviin. Sitten olen siis Helsingin yliopistosta, ja olen keskustellut meidän kiinteistöpäälliköiden kanssa. Ja heille ei ole ihan vielä tämä asia kirkastunut ihan samalla tavalla, että et voisiko myös ajatella, että näille isoille asiakkaille voisi tehdä jonkun kampanja, jossa kerrottaisiin tästä uudesta suunnasta, ja sitä kautta meillä on ainakin hirveän paljon ideoita, miten energiatehokkuutta ja uusiutuvaa energiaa voisi edistää. Niin. Tässä olisi yksi iso asiakas, joka olisi kiinnostunut. Joo, se on varmaan ihan hyvä ehdotus. Olisiko vielä kommentteja? Voisi poliitikkoraadille kysyä lopuksi, ehkä emme pitkitä tätä ollenkaan, mutta onko energiakysymys tärkeä kysymys valtuustossa ja niin poispäin. Onko se semmoinen, vai onko sote ja muut asiat paljon tärkeämpiä? Mikä on tämä energian rooli? Tämä tilaisuus osittain nimittäin pyydettiin meiltä Lähienergialiittoa järjestämään siksi, että energiakysymykset tulisi jotenkin esiin kunnallisvaaleissa. Mutta miten te koette, että onko energia-asia nyt semmoinen kunnallispoliittinen kysymys Helsingissä? Aivan epäilemättä energia on kunnallispoliittinen kysymys ja varmasti keskusteluttaa valtuustoakin silloin, kun se on esillä, mutta huomisesta valtuuston kokouksesta mä voin vakuuttaa, että siellä keskustellaan sotesta, kun tehdään lausuntoa valinnanvapaudesta. Huomenna ei keskustella energiasta. Kaupungin valtuuston toiminnassa on omalla tavallaan tyypillistä, että siellä usein
yksi tai kaksi asiaa nousee kussakin kokouksessa erityisen tärkeäksi. Ja muistan aikanaan tämän esimerkiksi Helenin yhtiöittämiskeskustelun ja muut tämmöiset, joissa siis keskusteltiin hyvinkin konkreettisesti energiakysymyksistä ja toisaalta tietysti myös itse yhtiöittämisestä. Tietysti kaikki tämmöiset hiilineutraali Helsinki-keskustelut ja muut vastaavat, niin on nimenomaan energiapolitiikasta. Et kyllä sitä voi pitää tärkeänä asiana, mutta niin kuin arvata saattaa, niin ei ainoana tärkeänä asiana. Juurikin näin, kun alussa totesin sitä, että kun me katsotaan niin kuin ilmastonmuutosta ja energiapolitiikkaa, niin silloin me katsotaan oikeastaan kaikkea kaupungissa. Kun me puhutaan meidän yleiskaavasta, me puhutaan meidän liikenteen kehittämisestä, me puhutaan HSL:n erilaisista linjauksista, puhutaan siitä, että minkälaisilla busseilla tässä kaupungissa tullaan liikkumaan, minkälaisilla autoilla tässä kaupungissa tullaan liikkumaan, minkälaisia joukkoliikenneratkaisuja täällä tehdään, muita liikenneratkaisuja, niin koko ajanhan tässä on myös niin kuin energian käyttö ja ilmastonmuutos kaikissa näissä keskusteluissa mukana. Ja kyllähän tällä kaudella tämä Helenin päätös on ollut yksi ja suurimpia keskusteluita valtuustossa ja kyllä se niin kuin sitä pitkään käytiin ja se oli äärimmäisen merkittävä tämmöinen niin kuin käännekohta helsinkiläisessä energiapolitiikassa, että oikeasti otettiin ilmastonmuutos tosissaan ja tehtiin merkittäviä energiapoliittisia linjauksia sen perusteella. Et me eletään nyt semmoisessa ajassa, jossa oikeastaan ei voi tehdä politiikkaa ilman, että ilmastonmuutos ja energiapolitiikka on läsnä, ja kyllä ne on Helsingissä hyvin vahvasti läsnä, koska nämä asiat ymmärretään ihan toisella tavalla kuin esimerkiksi edellisten kunnallisvaalien alla. Et tuntuu, että ymmärrys kasvaa ja ymmärretään se, että asioita ei voida tehdä niin kuin ollaan totuttu tekemään. Totta kai ne on tämän kokoisessa kaupungissa isoja asioita. Tietysti niin kuin enemmän siihen isoon kuvaan, mistä aloitin silloin, että niin kuin miten meidän päästöt kehittyvät ja miten me ilmastotavoitteitamme kaupungin omia ja sitten valtakunnallisia EU-tason tavoitteita viedään kaupungissamme eteenpäin. Ja sitten toinen nyanssi on siinä, että Helen on oikeasti niin kuin tärkeä omistus kaupunkilaisille ja kaupungille ja silläkin senkin niin kuin arvon turvaaminen sen omistuksen, joka aikanaan sinne on rakennettu Helenin asiakkaiden kautta, jotka lähtökohtaisesti on Helsingin kaupunkilaisia myöskin olleet niin kuin koko ajan, niin on niin kuin äärimmäisen tärkeää, että me ei saada myöskään niin kuin tavallaan niin kuin tuhota sitä perintöä, mikä siellä on, ja siellä on merkittävä omaisuus myös helsinkiläiset, mutta ehdottomasti niin kuin tässä isossa kuvassa ei nämä nyt tällä valtuustokaudella ole ensimmäistä kertaa esillä. Mä oon ollut 4 valtuustokautta valtuustossa ja me tehtiin aikanaan tämä 2020 päätös jo aikaa sitten, ei se ollut tällä valtuustokaudella. Kyllä nämä asiat on olleet framilla todella pitkään, että se, että nyt niin kuin tavallaan siitä 2020 päätöksestä sitten alkoi juontumaan tämä, että niin kuin Helenin kehitysohjelmahan lähti siitä liikenteeseen ja sitä kautta sen paineistamana, joka tehtiin aikaa sitten jo aikaisemmin, niin sen paineistamana sitten tämä kehitysohjelma tuli voimaan, jossa niin kuin päädyttiin siihen, että Hanasaari suljetaan ja sitten mietittiin sitä Vuosaaren C-laitoksen toteuttamista, jossa päädyttiin, että ei mennä siihen, vaan sitten mennään tähän hajautettuun malliin. Ja tavallaan niin kuin kaikki juontaa polkunsa siihen aikanaan linjaukseen, että uusiutuvaa tämän verran enemmän ja energiatehokkuutta sen verran ja päästöjä pitää vähentää tämän verran, niin tavallaan niin kuin sieltähän ne tulee siitä tavoitteesta kaikki nämä tekemiset, mitä tällä valtuustokaudella on tehty, excluding sitten tämä yhtiöittäminen, joka tulee muista syistä ja kiitos EU:n, joka on ihan hyvällä asialla ollut siinä. Mulle jäi tästä viimeisestä rivistä niin kuin 2 asiaa mieleen. Toisaalta Helen on iso asia, jos muistan oikein vuosikertomuksesta, 36 miljoonaa euroa viime vuoden budjettiin tuli vuoden 2015 tuloksesta kaupungille. Että Helen on iso asia, mutta toisaalta mitä Emma-Kari puhuu, tässä on aika paljon monia kysymyksiä, liikenne, ruokailut ja muut, jotka on myös energiakysymyksiä ja tämä kuluttamispuoli ja taloyhtiöt ja niin poispäin, että pitää ehkä välttää sitä, että Helsingin energiakeskustelu koskisi pelkästään Heleniä, vaan ehkä laajemmin. Ja meillä on erilaisia ratkaisuja
tarjottavissa. Täällä nyt on siis Helenin hallituksen puheenjohtaja, jolle yritysedustajat voi myös käydä kertomassa, minkälaisia ratkaisuja on tarjolla. Ja päätetään keskustelu tähän ja toivotaan, että olette sitten, kun olette tulleet uudelleen valituiksi, niin olette tehokkaasti toteuttamassa täällä esitettyjä parhaita ideoita. Joo, kiitos kaikille.